Äsken piti laittaa päälle. Meikäläinen on ottanut. Mitä kokeillut salli? Nyt täytyy tehdä tälle kaverin pahvilaatikolle. Tossin toivottu. Sinne mä olen toi. Täytyy viedä torstan postiin. Eli tää on kaasaripoliinia. Sai uuden tuulokin kaupan päälle. En voi saada jotain kaupan päälle sitten. Tää hirottaa nää tapit perikelle. Tää tulee muuten. Tää oli hyvä laatikko. Silleen. Ellei ne ole liian. Nää täytyy pistää tuohon. Nää on platstui pakotettua. Nyt sitten katsotaan, nyt sitten on vähän laittaa. Kaveri kattoo, että sanoin. Tuo paviliivin oikein päin, jos se laittaa väärin päin, niin sehän on päin helettiä. Se on sovitettu kanaviin, niin se on. Nää, mitä se ei tuu perkele, kun no, mun tapit sitten läpi. No, kyllä se täältä ne löytää. Eipä tällaista olisi pitäisi paljon tähän muuten heittää sitä, jos tää olisikin. Nyt se on kohdallaan. No. Niin kuin on aina kaikki, että täytyy isovena kansi, jos sitä luottaa vähänkin päin. Mutta hän ei ole tollasen kakko. Oho, ei kun noin! Siis näin päivähän tää heittää vittu 3 miljoonaa. Oho. Tää käärin tohon. Näin. Mä en nyt sitä käärin. No mistä kaari käärin? Tää on pakko ottaa pois. Muuten. Ois. Tullut. Tota noin. Sun kaasaris oikein. Vittu kun ne sitä ei tiedä, että no matkahuolo se ehkä niin, mut postin rullakko ei sinni, kun tollanen konekki läväytetään tai niin noita mä lähetän mielelleen noit moottorekin, mitä isompi linnun niin matkahuolossa. Vitun teille pitää, sanon sille. Se ei ole vaan noista kaikista vittu, kun joku ostaisi vaikka nasain pois. No niin, tähän on kyllä kiinni. Ja noi kustomitkin kaikki tai... Vai se autotallit omassa kautta vähän niin vittu. Tää oli pakko nyt tehdä. Mulla on helvetin iso laatikko ottaa tuon 9-vitoskonetta. Että sille löytyy, se on se. Se onkin ekstra palikka. Aivan tässä. Täällä on hyvä kolo tälle just. No tai se on liikulla sitten. Hep! No toi nyt menee tohon asti. Tää tulee sitten. Painaa aivan hyvin tosta mukavasti. Tää tulee tästä. Tää on sellaista rannosta kiinni jopa. Se menee ihan kiinni. No menee sitä. Tämä on nyt. No. Tässä on kyllä vänkkä. Tämä on mitään.
vaan neippiä joka puolella vielä ympäri. Oho, tässä on toi kytki. Tappi, pitäisköhän... Ei, mutta on käännöstyspolkinen, vaan pitäisikö olisikos käännöstyspolkin pitää laittaa tähän ulkopuolelle. Niin, on posti, niin ei, matkahuollon linkkupuski saanut. Polkea sitä käännöstyspolkinen. Se olisi ollut muuten aika hyvä jeppu. Niin. Tää homma on... Ei vielä vaille valmis! Tää oli jo niin kalsarihommia. Kyllähän mä teen niin huomenna vasta. Itsenäisyyspäivä onnittelet. Onnittelut. Mutta mä laitan sitten. Nonni. Hyvää yötä kaikille murmelit.